Tervetuloa kuuntelemaan Nordea varallisuudenhoidon maaliskuista sijoituspodia. Meillä on täällä tänään meidän strategitiimistä tuttuun tapaan äänessä Hertta Alava. Hei vaan. Ville Korhonen. Hei hei. Ja allekirjoittanut eli Antti Saari. Ja tässä oikeastaan tällä kertaa niin voitaisiin jälleen kerran kurkata vähän ensin peruutuspeiliin ja katsoa, että mistä tähän maaliskuuhun oikein tullaan. Ja ehkä nyt voisi todeta, että tämä alkuvuosi osakemarkkinoilla on ollut aika moista menoa, aika rapsakat tuotot tuossa jo takana, niin mitä se herättää, vieläkö tämä kyyti voi jatkua? No kyllä mä sanoisin, että edellytykset nousun jatkumiselle on edelleen olemassa. Että toki meillä on niin kuin ollut aika huikea meno tässä, että keskimääräinen vuotuinen osaketuotto on kohta puoli jo saavutettu, vaikka ei olla vielä edes ensimmäistä kvartaalia menty, ja täällä on tullut uusia huippuja sekä Euroopassa, Yhdysvalloissa ja Japanissa, mutta jos nyt katsotaan iso kuva, niin tärkein on tietysti se, että tuloskasvu kiihtyy tänä vuonna, talousluvut yleisesti ottaen niin kuin BKT:n puolesta niin näyttää ihan kohtuullisilta, ja sitten ehkäpä ne korotkin sitten jossain vaiheessa alkaa tässä laskemaan, eli se niin kuin peruskuvio niin näyttää varsin positiiviselta, että toki sitten näin isojen nopeiden kurssinousujen jälkeen niin on aina mahdollista, että tullaan pikkasen näkemään takapakkiakin lyhytaikaisesti ja näin poispäin, mutta että kyllä mä sanoisin, että semmoisia niin kuin kohtuullisia positiivisia tuottoja voitaisiin 12 kuukauden aikana odotella vielä. Se on ihan lupaava lähtökohta siis kuitenkin, vaikka kyllä niin kuin tässä aina pitää olla vähän sille varovaisempi kuin tällaisen kovan nousun jälkeen. Jutellaan. Mites jos katsotaan sitten osakemarkkinoita vielä vähän tarkemmin, niin siellä nyt ainakin Helsingin pörssi ja Kiina vähän paistaa siinä mielessä ei niin myönteisessä valossa, että alkuvuosi ei ole vielä näissä oikein lähtenyt käyntiin samalla tavalla kuin muualla. Ei, ja nämä kaksi markkinaa oli ne punaiset täplät myös viime vuonna, eli siellä oli myös viime vuosi heikko molemmilla alueilla, ja vuosi on vähän nihkeä ollut edelleen, että Kiinassa meillä oli pikkasen yritys tässä helmikuussa nousta, että nähtiin ihan niin kuin mukavaa yritystä, mutta nyt just tällä viikolla, kun tätä podia tehdään, niin siellähän on meneillään tämä kansankongressi, jossa asetetaan sitten vuoden kasvutavoitteet, ja kasvutavoitehan tuli sinne 5%, mikä oli aika lailla odotusten mukainen, mutta sitten vähän jäi tyhjäksi niin kuin se, että miten tähän kasvutavoitteeseen päästään, eli semmoinen konkretia puuttuu, ja se voi olla sellainen, mikä sitten vähän taas tuo sen epäuskon tähän Kiinan lähitulevaisuuteen jälleen esille, että ei tullut varmaan semmoista positiivista triggeriä niin sanotusti Kiinalle tästä tapahtumasta. Suomessa meillä on hirveän niin kuin suhdanneherkkiä yrityksiä, eli kyllä tämä syklisissä yhtiöissä me nähtiin pikkasen tuossa viime kesän jälkeen semmoista yritystä nousta, ja jos me katsotaan Euroopan suhdanneindikaattoreita, niin kyllähän se nyt näyttää siltä, että teollisuus pikkusen alkaisi sieltä vähitellen elpymään. Mutta toki me ollaan sitten myös tämmöinen niin kuin reunamarkkina, ja sitten meillä on paljon näitä just ihan alkusyklisiä yhtiöitä, joissa tulokset on tyypillisesti erityisen heiluvia. Ja sitten meillä on tietysti nämä työmarkkinataistelutkin tässä, sekin voi jonkin verran vaikuttaa, että joillakin yhtiöillä voi toi ensimmäinen neljännes olla sitten heikko ihan senkin takia, että Suomen markkina on tällä hetkellä onneksi halpa, että verrattuna omaan historiaansa, että se tuo ehkä silleen vähän lohtua, että nyt jos välitön lohtu tulee varmaan osinkokaudesta, että osingot on aika isoja, ja sitten toivon mukaan sitten loppuvuotta kohti alkaa oikeasti tulokset paranemaan, niin siellä sitten ehkä parempi loppuvuosi, mutta ei voi koskaan niin kuin tarpeeksi toitottaa sitä hajauttamisen merkitystä, että ehdottomasti niin kuin Yhdysvaltojenkin pitäisi olla aika iso osa ihan kaikkien sijoitussalkuissa. Joo, näin se on. Ja ehkä nyt niin kuin siinä mielessä, että jos nyt vielä haluaa nähdä jotain HP-reunuksia tässä, niin aika todennäköistä on, että siinä vaiheessa, kun sitten Euroopan teollisuus tosiaan alkaa reippaammin elpymään, nythän siinä on vähän vielä sahattu sillä tavalla, että jos näitä luottamusindikaattoreita vaikka just katsoo, niin euroalueen teollisuus on ollut vähän sellaista niin kuin epävakaata. Pohjat on ehkä nähty, mutta sitten kuitenkaan sellaista vakuuttavaa käännettä ei ole myöskään vielä tullut. Ja se on kuitenkin
Helsingin pörssiyhtiöiden kannalta, jos sitä kokonaisuutta katsotaan, niin ihan tärkeimpiä markkinoita tai markkina-alueita. Niin siinä mielessä niin ei ole hirveän yllättävää niin kuin myöskään makrolukujen perusteella, että Helsingin pörssi on sitten vähän jäänyt, mutta kun näissä sitten nähdään vakuuttavampi käänne, niin todennäköisesti myöskin täällä nähdään sitten tulosennusteissa jonkun verran nostetta, että niin se tyypillisesti menee, ja pörssikurssitkaan ei varmaan jää sitten odottelemaan sitä, että ne tulosennusteet nousee, vaan kyllä ne sitten sieltä elpyy sen euroalueen teollisuuden mukana, kunhan se nyt sitten vaan aikanaan sieltä tulisi, mutta en nyt tässä lähtisi ennustamaan sitä, että Helsingin pörssi jotenkin niin kuin muuta maailmaa paremmin tästä eteenpäinkään menee. Että kyllä tässä niin kuin muuallakin on erittäin hyviä mahdollisuuksia. Ja siinä mielessä niin just tämä hajauttaminen kyllä on varsin järkevää tässäkin tilanteessa. No mitäs Ville korkomarkkinoilla? Siellä viime vuosi päättyi aika myönteisissäkin merkeissä lopulta, mutta tämä vuosi on lähtenyt sitten vähän haastavammin käyntiin. Joo, vuosi on alkanut vähän haastavammissa merkeissä ja voisi sanoa, että tuo joukkolainamarkkina aika hienosti heijastelee nyt kyllä tätä taloutta, eli valtiolainakorot on alkuvuoden aikana kiivenneet ylemmäksi, kun meillä on ollut hyviä talouslukuja, vahvaa talouskasvua, etenkin Yhdysvalloissa. Yhdysvalloissa korot on kiivennyt, Saksan korot sitten tulleet siinä niin kuin vanavedessä kanssa ylemmäksi. Tämä on painanut joukkolainojen arvoja, tämä korkojen nousu ylemmäksi, mutta sitten toista kautta tämä hyvä talous näkyy yrityslainojen riskimarginaaleissa, eli riskimarginaalit on jonkun aikaa oikeastaan tuossa ollut semmoisella kaventumistrendillä, mutta nyt sitten tämä hyvä taloustilanne niin on painanut ne etenkin Yhdysvalloissa niin varsin matalalle tasolle jo, eli siinä mielessä vähän haastava alkuvuosi ollut, mutta mennyt niin sanotusti aivan pelikirjan mukaan, eli tämä osakemarkkina on myös nauttinut siitä taloustilanteesta, noussut voimakkaasti ja sitten korot siellä tehnyt just niin kuin pitääkin, eli vähän vaatimattomampaa kehitystä, mutta sanotaan, että tämmöinen hajautettu salkku kokonaisuutena, niin sehän on mennyt erinomaisesti alkuvuoden aikana. Joo, siinä hyvä pohdinta. Otetaan vielä ihan tällainen niin kuin lyhyt oppimäärä siitä, että mitä nämä riskimarginaalit on ja miten ne suhtautuu siihen valtionlainojen korkotasoon ja mistä yrityslainojen korkotaso muodostuu? No, yrityksen maksama korkohan muodostuu niin kuin kahdesta osasta, eli tietysti yleinen korkotaso määrittää sitä korkoa, mistä lähdetään liikkeelle, mutta sitten tähän yritykseen liittyvä luottoriski määrittää sen, että kuinka suurta luottoriskimarginaalia sijoittajat vaativat tämmöiseltä yhtiöltä. Yhtiöillähän on luottoluokituksia. Paremman luokituksen yhtiöt, jotka on luottokelpoisuudeltaan investment grade luokiteltuja, näiden riskimarginaalit on, voisi sanoa, verrattain matalia Yhdysvalloissa. Indeksi markkinatasolla tämmöiset marginaalit on tällä hetkellä noin prosentissa ja euroalueella noin 1,3%. Eli korko muodostuu niin kuin kahdesta osasta, yleisestä korkotasosta ja sitten riskimarginaalista. Ja nythän tässä on ollut semmoinen, nämä on mennyt nyt vähän niin kuin eri suuntaan, eli vahva talous on nostanut sitä niin kuin yleistä korko-osaa siinä ylemmäksi, mutta sitten taas toisaalta vahva talous on sitten tuonut sitä riskimarginaalia niin kuin alemmaksi, pienemmäksi sen takia, että kyllä puhutaan niin kuin tuloskasvuodotuksista tälle vuodelle. Sitä odotetaan tapahtuvan myös näille yrityksille, jotka on laskenut liikkeelle lainoja ja kyllä parempi tulos, parempi kassavirta, se sitten parantaa sitä yrityksen luottokelpoisuutta. Eli tässä niin kuin yrityslainapuolella on käynyt vähän sillä, että jos se alla oleva korkotaso on noussut jonkun verran, niin näiden osalta se korkotaso on noussut hieman vähemmän johtuen siitä, että se riskimarginaali on sitten pikkusen supistunut. No juuri näin on käynyt ja tietysti sitten vielä, jos katsotaan sitä, että mistä se korko muodostuu, eli vakavaraisilla yhtiöillä se alla olevan koron vaikutus on siellä selvästi isompi kuin se riskimarginaalin muutokset. Kun taas, kun mennään tänne riskiyritysten, eli high yield
luokiteltujen yritysten maailmaan, niin siellä sitten se riskimarginaalivaikutus näiden lainojen arvoihin on sitten suurempi. Eli itse asiassa nämä high-lainat alkuvuoden osalta tuotot on plussalla, että vaikka se alla oleva korkotaso on noussut, mutta riskimarginaalit ovat sitten kaventuneet jopa hieman enemmän ja sen takia sitten ollaan päästy plusmerkkiseen tuottoon. Ja pitää tietysti muistaa se, että tällä hetkellähän niin kuin korot on kohtuullisen hyvällä tasolla, että nämä lainathan tietysti niin sanotusti nakuttaa sitä ihan kuponkituottoa, jos näin voidaan sanoa. Eli vaikka korko vähän elää, niin siellä kuitenkin sitten sijoittaja saa myös sitä niin kuin juoksevaa tuottoa koko ajan sille sijoitukselleensa. Hyvä. Siinä vähän opetusta korkosijoituksista ja erityisesti nyt yrityslainojen ihmeellisestä maailmasta. Mä muutama otteeseen tässä todettu, että talousluvut on olleet hyviä, niin miten hyviä ne nyt on oikein herttä olleet ja mitä tässä nyt sitten loppuvuodelta on odotettavissa? No, Yhdysvallat etenkin on niin kuin ylittänyt selkeästi odotukset, eli tässä nyt on aika pitkään odotettu, että koska se taantuma Yhdysvaltoihin tulee ja nyt näyttää aika hyvältä sen suhteen, että se ei tule tänäkään vuonna, että kasvuennusteita tämän vuoden osalta on niin kuin nostettu ja ehkä keskimäärin taidetaan ennustaa semmoista 1,5% kasvua, mutta kyllä jotkut ennustaa 2% talouskasvua Yhdysvaltoihin, niin ottaen huomioon, että korot on siellä yli 5%, niin onhan se aika huikea saavutus maalle, jossa ei kuitenkaan ole enää niin kuin mitenkään alhainen lähtötaso, vaan ne on niin kuin hyvin kehittynyt yhteiskunta, niin se on erittäin vauhdikasta kasvua. No, Euroopassa sitten ehkä ei puhuta ihan samanlaisista positiivisista yllätyksistä. Ehkä Euroopassa on niin kuin lähinnä se, että tämä nollakasvu tai taantuma rajoittuu ehkä tähän alkuvuoteen ja sitten tosiaankin sitten ehkä loppuvuonna päästään jo pikkasen kasvun tielle ja ensi vuonna vähän sitten selkeämmin. Mutta kuitenkin, että Euroopassakaan ei ole niin kuin ne kaikkein negatiivisimmat skenaariot toteutunut, niin se on ollut ihan hyvä. Ja sitten niin kuin esimerkiksi Kiina, niin Kiina nyt pääsi viime vuonna siihen vähän reiluun 5% kasvuun ja mahdollisesti pääsee sitten tänä vuonnakin, että ei mitään semmoista niin kuin hirveän vauhdikasta sielläkään, mutta myöskään siellä nämä pahimmat skenaariot, niin kuin esimerkiksi kiinteistösektorin ongelmien heijastuminen koko talouteen, niin se ei ole niin kuin pahimmalla tavallaan iskenyt ja monet muut sektorit kasvaa ihan hyvin, että siinä mielessä niin ainahan tuntuu, että välillä markkinoilla synkistellään niin kuin kaikkein, tai pelätään aina sitä pahinta skenaarioa, niin kuin ehkä nyt tuossa viime syksynä oli, että no, oltiin aika niin kuin synkissä tunnelmissa, ja sitten tosiaan kun on mennyt sitten odotettua paremmin, niin sitten se on kyllä heijastunut aika nopeasti näihin kursseihin. Ja tällä hetkellä niin tosiaan, toki ainahan näitä uusia riskejä voi tulla ja näin poispäin, mutta että niin kuin kohtuullisen hyvät näkymät on kuitenkin. Niin varmaan sille voisi sanoa, että riittävän hyvät ja ehkä myös vähän siinä mielessä, että viime vuonna vielä Yhdysvallat ja erityisesti palvelusektori oli se niin kuin kasvun selkeä veturi. Ja totta kai Kiina myöskin elpyi näistä koronarajoituksista, jotka oli edellisenä vuonna, mutta sitten kun länsitalouksia vaikka katsoo, niin Yhdysvallat oli siellä kyllä niin kuin aika selkeä veturi, mutta sitten kun mennään tähän loppuvuoteen erityisesti, niin kasvu on kuitenkin laaja-alaistumassa, eli vaikka nyt tämä alkuvuosi, niin kuin Herttakin tuossa totesit, että Euroopassa ei nyt vielä kasvua tässä ensimmäisellä vuosipuoliskolla käytännössä odoteta, että ehkä ollaan ennemminkin semmoisessa jonkunlaisessa teknisessä taantumassa luultavasti juuri nyt, niin kuitenkin loppuvuotta kohden sitten oltaisiin menossa parempaan suuntaan, niin tässä ollaan niin kuin näkemässä ehkä vähän sellaista myöskin kasvutahdin tasaantumista eri alueiden välillä, ja se näkyy myös noissa tulosennusteissa, että sitten jos kurkataan sille puolelle, niin viime vuosi käytännössä aika lailla meni Japanin ja Yhdysvaltain vedolla, jos tuloskasvua katsotaan. Yhdysvalloissakin oli aika laaja skaala, että siellä nämä niinku raaka-ainevalmistajat ja terveydenhuolto pärjäsi tosi huonosti ja sitten taas teknologia-alat pärjäsi tosi hyvin, mutta nyt sitten kun tähän vuoteen mennään, niin toimialojen välilläkin paljon pienempiä eroja ainakin tällä hetkellä odotettavissa, ja sama koskee sitten myöskin niinku alueita, että jos nämä kasvunäkymät toteutuu, ja tällä hetkellä on ihan hyvät syyt uskoa siihen, että
toteutuu, niin silloin myöskin luultavasti saadaan sitten tasaisempaa tuloskasvua eri alueilta, eri toimialoilta, ja sitä myötä myöskin niin tämä hajautettu osakesalkku puolustaa kyllä paikkaansa tässä maailmantilanteessa, että kun nämä kasvunäkymät on verraten tasaisia, niin silloin ei välttämättä niitä ihan huikeita lisätuottoja sit myöskään sieltä alueiden väliltä löydy, ellei sitten tietysti onnistu poimimaan just sitä aluetta, joka yllättää positiivisesti ja toisaalta sitä, joka yllättää negatiivisesti. No mitäs sitten, kun taloudessa menee kohtalaisen hyvin, niin onko koronlaskut peruttu? No ei niitä nyt varmaan peruttu, että jossain kohtaa tulevaisuudessa nähdään sitten myös koronlaskuja, mutta kyllä tämä hyvä talouskehitys ja sen myötä hieman kohonneet inflaatio-odotukset on sitten vieneet näitä niin kuin keskuspankkienkin tuumailuja koronlaskuista niin tuonne vähän kauemmaksi tulevaisuuteen. Eli jos viime syksynä markkinoilla arveltiin, että Yhdysvaltain keskuspankki voisi jopa maaliskuussa alkaa keventää rahapolitiikkaa, niin tällä hetkellä näiden koronlaskujen niin kuin hinnoitteluodotukset, milloin ensimmäinen koronlasku voisi tulla, niin on mennyt tuonne kyllä niin kuin kesään, jopa vähän niin kuin loppukesää kohti. Eli selvästi niin kuin talous on nyt työntänyt sitten koronlaskuodotuksia kauemmaksi. Nordean ekonomistit odottaa, että Yhdysvalloissa ensimmäinen koronlasku voisi tulla kyseeseen sitten tuolla syyskuun korkokokouksessa. Inflaatio maltillistuu, vaikka talouskasvu on hyvä, niin rahapolitiikkaa voidaan hieman alkaa tuomaan niin kuin normaalimmille tasoille sieltä nykyisiltä kireiltä tasoilta. Ja euroalueen Euroopan keskuspankin osalta Nordean ekonomistit odottaa, että euroalueella, kun talouskuva on vähän erilainen, niin kesäkuun kokouksessa EKP voisi mahdollisesti sitten jo tehdä ensimmäisen ohjauskoron laskun ihan sillä, että inflaatio on kuitenkin ollut niin kuin maltillistumisen uralla ja talouskuva ei ole sitten niin vahva, eli se antaisi perusteet sitten keventää hieman rahapolitiikkaa. Joo, tämähän tietysti on yksi, tai tämä kokonaisuus yksi tärkeä syy tai pitkälti selitys oikeastaan siihen, että minkä takia ne pitkät korotkin on sitten vähän noussut tuossa alkuvuonna, eli se niitä koronlaskuja vähän siirretään sinne myöhemmäs tulevaisuuteen. Jos miettii sijoittajan näkökulmasta, niin tämä ei ehkä ole sitten kuitenkaan mikään ihan maailman huonoin asia, että loppupeleissä, kun niistä joukkolainasijoituksistakin on saatavilla sitä parempaa korkoa pidempään, niin myös sitten uudelle rahalle saadaan niitä houkuttelevampia tuottoja. Ja jos nyt vielä sitä joukkolainapuolta katsotaan, niin miten sä, Ville, luonnehtisit tämänhetkisiä korkotasoja noin niin kuin historiallisessa perspektiivissä? No me ollaan ihan, voisi sanoa, mukavilla tasoilla historian peilattuna. Eihän tietysti mitään meidän niin sanotusti hyvin muistissa olevan historian korkeimpia tasoja ole, missä valtiolainan korot tällä hetkellä, mutta Yhdysvaltain reilu 4% korko, Saksan 2,5% korko on nämä kuitenkin korkeimpia tasoja tuohon 10-12 vuoteen, eli kyllä korot on semmoisella tasolla, että nyt kannattaa tehdä niitä korkosijoituksia. Niiden houkuttelevuus on sitten paljon huonompi silloin, kun korot on matalia, ja kyllä tämän, niin kuin, vaikka nyt eletään erittäin hyvän talouskasvun aikaa, varsinkin Yhdysvalloissa, niin kyllä koittaa sekin päivä, kun nuo kasvunäkymät on erilaisia ja korot tulee sitten olemaan matalammalla tasolla, eli osta joukkolainat silloin, kun korot on korkeita. Joo, tämä on ihan hyvä neuvo, ja siinä mielessä, kun voi, vaikka tästä nyt on muutamaan otteeseen näissäkin puhuttu, niin voi kuitenkin edelleen todeta sen saman viisauden, että tuossa viimeisen 10 vuoden aikana varmaan, kun korot on ollut siellä nollan tienoilla, niin kovin moni ei ole miettinytkään sitä, että kannattaako niitä sinne salkkuun lisäillä, mutta kuitenkin ne voi olla sen oman sijoitussuunnitelman ja oman sijoitustoiminnan tavoitteiden kannalta niin ihan perusteltuja siellä niin kuin hajauttavana elementtinä, että totta kai riittävän pitkällä aikavälillä osakemarkkinoilta aina saa sen, tai todennäköisesti saa sen parhaimman tuoton, korjataan vielä se, mutta
niin kuin monessa salkussa, ja erityisesti nyt, kun inflaatio on hidastunut, rahapolitiikassa seuraavat askeleet on kuitenkin hyvin, hyvin todennäköisesti kevyempään suuntaan, eli korolaskujen suuntaan, niin kyllä se hajautushyöty, mikä sieltä joukkolainapuolelta saadaan sinne salkkuihin, niin on jälleen siellä niin, kuin niin sanotulla normaalilla tasolla. Eli niin kuin Villekin tuossa sanoi, että kun taloudessa menee hyvin, niin korot nousee ja osakkeet nousee. Kun taloudessa menee huonosti, niin korkotaso laskee ja osakekurssit laskee. Ja tarkoittaa siis myös sitä, että niiden joukkolainojen arvot nousee, mikä tarkoittaa sitten taas suomeksi sitä, että kun on tämmöinen salkku, missä on sekä osakkeita että joukkolainasijoituksia, niin se kyyti on tasaisempaa sitten vähän pidemmällä tähtäimellä, kun nämä hajautushyödyt sieltä saadaan peliin mukaan. Ja tosiaan niitä tuottojakin on sieltä saatavilla, että siinä mielessä kyllä niin kuin erinomainen aika tarkistella sitä omaa salkkua myös siitä näkökulmasta. Me ollaan kuitenkin myös aika myönteisiä näiden osakesijoitusten suhteen, että niin kuin tässä on puhuttu, niin talousnäkymät on ihan riittävän hyvät ja tulokset on kasvussa ja kasvu laajaa alaistumassa. Ja oikeastaan, jos me katsotaan osakkeiden arvostusta vielä, niin ei sekään mitenkään hirvittävän korkealla tasolla ole. Yhdysvalloissa ollaan keskimääräistä korkeammalla, mutta siihenkin on kannattavuudesta löydettävissä ainakin osittain perusteita. Et siitäkään niin kuin hirveän huolissaan kannata tällä hetkellä olla. Ja sitten jos me katsotaan kaikkia muita maantieteellisiä alueita, niin itse asiassa ne arvostuskertoimet on aika lailla siellä pitkän aikavälin keskiarvosta jopa sen alapuolella. Et siinä mielessä niin jos tässä joskus syksyllä lanseerattiin tämmöinen sijoittajan kissan päivät, niin kyllä me vieläkin niitä eletään. Et niin kauan kuin nämä kasvunäkymät pitää, osakkeet tuottaa hyvin, mutta sitten myös sieltä joukkolainapuolelta saa niitä hyviä tuottoja. Ja tosiaan hajautetuillakin salkuilla niin pääsee ihan miellyttäviin tuottoihin ja paljon houkuttelevampiin kuin mitä nyt on sitten viime vuosikymmenen aikana käytännössä ollut tarjolla. Näihin kuvia tunnelmiin oikeastaan voidaan myös päättää tämä meidän tämänkertainen sijoituspodi. Kiitos jälleen kerran kuulijoille ja oikein aurinkoista maaliskuuta. Kiitos. Kiitos. Hei hei.